sai kapulat. Se hajotti jo kukkapöydän tänään, että se sai kapuloita. Joo. Kapuja. Voi ei. No saiko siinä korjattua? Ei. Ellei kukaan ole Mikä? Lähdetään, että hautala ajetaan varovasti, ettei kaatuisi kallisvasti. Suoraa tietä mäkiän matkan varrella, pois mummot ja vaarit alta. Tie näyttää kapealta, mittari näyttää 80, jarrut on epäkunnossa.